Babies. Super Brothers. Ja missä on semmonen peli? Kuulostaa hyvältä. Supreme Commanderin yläpuolella. Aa, niin tos Super Brothers Sword and Sorcery. Ja. Aivan paska. Spellforce 2, niin tääkin tämmönen joku halpa peli, mikä on tullut Humblebundesta. Space Hack. Aivan paska. Civilization 5 on hyvä. Mikä sano vielä tuolla lähelle? Mikä on Space, Space Hack? Mä en tiedä mikä tää on. No, joo, en mäkään, mikä vittu tää muuten on? Mun nyt tää näin... Joo, tää on tänne 20 sentin peli. Noniin, joo. Tuo on laatupeli silti. Mulla on 500 peliä, mut niinku... Siitä Jalmarilla on... Sacred Citadel. Nää Sacred on tällasii... RPG. Ne on Humblebundle-pelejä, koska mulla on... Joo, niin, eli Humblebundle Rollercoaster, jotka on kakkonen. Aivan paskaa. Se on ihan sikahyvä peli. Mä oon hakannut sitä joku 200 tuntia. Paskaa. Sit Risenit on tullut kans Humblebundle mukana jotain 20 sentin arvoisia siis. Red Faction on ihan hyvä peli, mutta... Se on silti ihan paska. Real Horror Stories Ultimate Edition. Tää nyt näyttää taas ihan vitu huonolta. Joo, tää on tänne 30 sentin peli. Minkä takia sulla on tällaisia? En mä tiedä. Sit, voi vittu, sulla on oikeesti ihan hirveitä pelejä. Hyi helvetti, Miiko. Mitä nämä on? Painkiller. Toi on ihan surkee. Overcast. Walden and the Werewolf. Neighbors from Hell 2 ja 1. Ihan oikeesti nyt. Mä en tiedä mikä toi on. Siis niinku näissä se tuli varmaan sadan osa videosarjan silti, kuinka pelataan paskoja pelejä. Mutta on yksi peli, tai kaksi peliä, mitkä ei oo ollut paskaa tähän asti. Me ollaan päällä puoleenkin pelaamattomia pelejä. Seuraava, Imperial Glory. Se on sikahyvä peli. Mä oon pelannut sitä joskus aikoista. Mulla on se levyllä. Mä ostin se Ruotsista. Faster Than Light. Viides hyvä peli, mutta sekin on aika arvoton. Mikä siinä muuten on, että jokaisella tyypillä on fearit, kaikki fearit, mullakin on nää kaikki. Ja mä oikeesti, että mä ostin fear kolmosen ja kakkosen. Häh? Niinku, ihan fearin sai joskus ilmaiseksi toi ykkösen. Mä ostin kakkosen ja kolmosen. Ja siis sä oot mulle puhuu näistä jutuista. Okay. Junkeen näin on paskaa. Mä en sitä, mikä se on. No, katso tota vitun kuvaa. Defy Gravity. Joo, tuo vähän. Mikä se on? Aivan paskaa. No hei, Darksiders 2 on hyvä peli. Se on viides, ei vaan kuudes joo. Se on okei, seitsemäs hyvä peli jo. Brothers, A Tale of Two. Se mikä toi okei, Batman Arkham, siis ootko ostanut se Humblebundlesta? On. Okei, eli sitäkään ei lasketa. Lasketaan, hän on vähän kiinni. Kahdeksas hyvä peli. Noni. Se on kahdeksas hyvä kautta peli. Bad Rats. Tässä ei niinku... Kalle! Ei sanoa mitään. Eiks Bad Rats oikein kelpaa? Ei se ihan. Kato tää. Tää oli Bad Ratsissa. Afterfall Insanity Dirty Arena Edition. Paskaa. Divinity 2. Paskaa. SimCity 4 Deluxe. Arvoton. Ei oo. Hei, wow. Se lasketaan yhdeksi niistä peleistä. Se on 9 peliä. Okei, 9 peliä. Shadow SimCity 4 se ylisää typpää kyllä. Amnesia The Dark Descent. Se on niin vanha juttu, ettei tota kyllä voi laskea. Se on se muutenkin ihan paska. Kyllä se lasketaan. Kyllä se, älä nyt jaksa. Tää on ihan niinku 50-50, että onko se nyt 10 peliä täynnä vai ei? Joo, on se 10 peliä, no niin jatketaan. No voisi olla. Hitman Codename 47. Eka Hitman, mitä on tehty. Se on paskaa, koska se on halpa ja... The Guild 2. Ei. Ei. Hitman Absolution 11 peliä, mutta vaikka toi on... No niin, 11. Se on kallis. 11. Bastion, ihan paska. Scribblenautskin tuli kyllä joskus Humblebundlessa. Kyllä se lasketaan. Okei, se on 12. Star Wars Battlefront 2, niin toi on arvoton, mutta hyvä. Se laskee, jos et laske, okay, niin sitten. Okei, 13. No niin. Blood Money on ihan paska. Anteeks! Okei! Jävä lisää Absolutionia, mutta sit sä et niinku Blood Moneyt lisää, hei nyt! Antichamber, onks se 14? Oh. Ei. Se on hyvä peli. Lord of the Rings. Onks tää nyt 15 vai? Ei helvetissä on. Warren, toi oli niin paska peli, et... Minkä jälkeen sä oot pelannut 2 tuntia niinku A Virus Named Tomia? Mä afkasin siinä kortteja. Voi vittu. Left 4 Dead 2 vaikuttaa niinku... Miks sä oot pelannut tätä 2 tuntia? Mutta tässä olisiko ilmaiseksi tiimistä? Se lasketaan. A Batman Arkham Asylum. Okei, se on 17. Arkania. Ja eikö sä oot jotenkin 4 tuntia? Tiedätkö, oli tylsää. Oli tosi tylsää. Sitten mä pelasin yhden päivän ton niinku putkeen. Age of Mythology, onko se
Pitäisikö no minkohan sitä koko ajan pelaa? Age of Mythology on sika hyvä peli. No okei, senkin voi laskea. 18. 19 Just Cause 2. Borderlands 20. Fets! Se on ihan... 21 se lasketaan, se on yli parhempi indie-pelejä mitä on tehty. Limbo on 23. Skyrim on 24 vaikka se... No niin, ei Skyrim yli voidaan mennä, ei se on paska peli. Beat Hazard, mitä? 13 tuntia! Mitä vittua? Rauha. 13 tuntia tuntia. Ja istumaan muurahais pesään 13, niin peräisin Beat Hazard ja 13 tuntia. Sitten on niinku, jos et sä saa epilepsiaa tosta pelistä, niin silloin sä et saa sitä mistään. Purtaan, tämänkin se joskus ilmaiseksi tiimissä ja niinku... Toi on silli, 20, paljon se on? 25 on. Niin, mut sit... 20... Ne tulee samassa paketissa. Ei, kun se oli 26, se oli GTA Vitosen kohdalla. Nyt se on 27. Trine 2, 28. Se on paras suomalainen peli, mitä on tehty. 29 Garry's Mod. Niin, mutta onko se teet Trineestä varmaan 50 eri kavalle aina. No niin, eli se on tehnyt, miksi te random täällä taas joku koneipyörit ja muuta, niin siitä päästä Trineen. Onks me 27 nyt? Vai 20? Joo, meillä on 27, eikö se ollutkin? Garry's Mod oli 27, sitten PD2, ei Portal 2, 28. 29 PD2. Hei, miksi sä tullut Rollercoaster Tycoon 1 noin paljon? Se on oikeesti Rollercoaster Tycoon 1 on niinku, se on hyvä peli. Se on hyvä. 30 Age of Empires 2, koska se on HD, eli kyllä. Ei, Rollercoaster Tycoon 1, 31, 31 on nyt. Rollercoaster Tycoon 3, 32, 33, 34. Hän on 34. 34 peliä 120 oli hyviä, tai edes jonkun arvoisia. No voi sanoa, että on aika huono tulos. 32 120.